Commodore Kamaa. Eli heipä hei, arvoisa videon katselija. Mä myin Commodore-pelin Uuno Turhapuro muuttaa maalle. Ja kaveri, joka sen osti, niin haluaisi myös tietää, mitä muuta multa löytyy näitä Commodore-kamoja. Ja siitä innostuneena nyt, kun mä hänelle näitä kuvia otin, niin tehdään nyt myös sit video. Pääsette kaikki näkemään, että mitä multa tuolta kätköistä on löytynyt. Siis näähän on nyt kaikki myynnissä. Mä meinaan myydä ihan kaikki. Niin lähdetään tutustumaan ihmeessä. Juu, eli siis mulla on paljon kasetteja, joille ei enää löytynyt kotelua. Mä en tiedä, mihin ne on joutuneet. Mutta ilmeisesti miksei nämä myös toimisi. Kyllähän kasetit toimii. Tässä on esimerkiksi Exploding Fist Plus, eli tää oli tämmönen, tää on se karatepeli, mutta tässä on kolme tyyppiä. Tää oli aika hyvä peli, niin mun mielestä siinä ei hirveesti vaihtunut taustat, mutta kuitenkin niinku, se oli kiva semmonen mätkintäpeli aikoinaan. Hyvä peli, harmi että tätä kotelua ei löytynyt, siinä oli tällainen isompi leveä kotelo kanssa sen mä muistan, mutta en tosiaan tiedä mihin se on sitten löytänyt. Sitten Parallax, ehkä niinku yksi vaikein peli, mitä mä oon pelannut tietenkin tämän Uunon lisäksi, mutta siis tässä on paljon. Ja tässä on erikoisuutena se, että mun eno on mun äidilleni kirjoittanut ohjekirjan suomen kielellä. Tää on harvinaista herkkua, se tulee mukaan. Täällä on myös paljon tätä materiaalia, mitä tän mukana tuli, niin löytyy sit kanssa. Suosittelen siis tätä ehdottomasti. Tää peli oli siis ihan mielettömän siisti seikkailu, semmonen avaruus, tai oikeastaan tietokoneseikkailu. Suosittelen tutustumaan. Sitten Star Riders 2. Tätä mä en hirveesti muista. Mä muistin, että nämä on yksi ja sama, mutta ilmeisesti näinhän ei ole. Star Riders 2, The Great Galactic Adventures Continues. Eli ilmeisesti olisi hyvä pelata myös ykköstä, mutta sit mä muistin tuon tommosen ihmeellisen emo-aluksen. Mä en tiedä, miten hyvin se näkyy tuohon noin, mutta aina tommonen tuli jossain vaiheessa ja sit piti osata toimia jotenkin. Tää oli hyvin, hyvin vaikea. Mä pelasin näitä joskus jostakin 7 vuodesta 12 ehkä. Niin ei se oikein niin kuin auennut mulle vielä siihen aikaan. Nykyään varmaan aukeeskin. Sitten peli, mitä mä en muista ollenkaan, Point X. Tätä en ollenkaan muista. Ja näissä aika monessa niin on kaikki alkuperäiset ohjeet ja muut materiaalit sisällä. Siinä mielessä kasettitkin, että nämä on aina kasetteja, jos mulla ei ollut ikinä levyasemaa. Sitten tuli vähän nykyaikaisen tai uudempi peli. Mä muistan jopa, kun mä ostin tän. Mun piti saada alennuksella peli. Joku tämmönen elektroniikkakauppa Kontulassa myi. Ja mä päädyin sit ottamaan tämän, mutta se oli suurin virhe, mitä mä olin siihen aikaan pelimarkkinoilla tehnyt. Tää oli äärimmäisen tylsä tämmönen joku ikään kuin tappelut, eli vähän semmoinen Street Fighter 1 tyylinen, jos mä muistan ihan väärin. Saattoi olla, jotain sellaista siinä oli, jotain semmoista. Ei hirveän hyvä varmaan kuitenkaan, mutta jotkut saattaa arvostaa, koska nämä on kuitenkin vanhoja. Sitten Rasputin. Mä en tästäkään pelistä pysty hirveästi sanomaan, mutta tää oli kans joku pulmapeli ilmeisemmin, ja Firebirdin tekemä ilmeisesti. Ja tuolta se peli näyttää. Et ei ehkä grafiikalta ollut mitenkään ihmeinen, mutta näitä ei tähän aikaan pelattu sen takia, että vau, näyttääpä hyvältä. Niin Zodiac. Legendaarinen peli. Mun äiti hakkas tätä ihan älyttömästi. Aivan älyttömästi. Ilmeisesti aika pieneltä semmoisen kuin Anirog Softwarelta tullut. Meillä on näitä Anirogin pelejä
enemmänkin tässä, mutta tota, alkuperäinen, kaikki on alkuperäistä, hienon näköistä Anirock. Ja sitten oli tietenkin Scramble. Aivan mieltä. Siis nämä pelit, mitä nämä teki, niin siis jokainen oli varmasti hyvä peli. Siis aivan uskomattoman hienoja pelejä. Aivan uskomattoman hienoja pelejä. 84 tehty. Ja sitten Kongi. Eli tota, se oli ihan tavallinen tämmönen tota... mä en tiedä itse asiassa, oliko tämä vai oliko tota Super Mario ekana. Tai Mario Bros. Mario Broshan se oli. Mut kuitenkin samanlainen peli niinku. Käytännössä sama peli. Sit on näitä pelejä, missä mulla ei oo tota koteloa, mut tässä on jotain Oceanin pelejä, Megamix. Tässä on semmonen kuin Dragon nimi ja en muista ollenkaan mikä peli, mistä kyse. Oceanin Hollywood Presents. Ja tässä on sit joitain pelejä. Joitain pelejä, tässä itse asiassa sanotaan, että on teitä kolme, että näitä on ollut enemmän näitä, tää on joku keräilysarja, en ole ihan varma. Ja sitten on kans tossa Oceanin The In Crowd, joku, en tiedä yhtään. Ja Batman on varmasti hyvä peli. Mikä Batman tää tarkemmin on? The Caped Crusader, no niin. Semmonen Batmani siitä, en muista. Sitten on tota noin, näitä moduuleja. Tässä on futispeli. Ja tää, mä en tykännyt tästä paljon ollenkaan. Mutta tätä pitstoppia tuli hakattua paljon. Tää oli siisti formulapeli. Tässä mentiin oikeasti varikolle, että vaihdettiin renkaita. Ja siinä oli hieno animaatio, kun ne tota, varikkoäijät tulee ja vaihtaa. Ja sitten on joku sovellus nimeltä Blueprint. Mulla ei ole mitään haju, mikä tää on. Mutta ehkä tästä joku tykkää. Ehkä joku haluaa sen. Ja mä siis, kun mä nyt näitä myyn, niin mä haluan näitä sellaisille ihmisille, jotka arvostaa näitä ihan tosissaan. Niin kun, että, siinä mielessä. Real Action Number One. Tämmönen kanssa tyhjä kasetti, tai siis ilman koteloa oleva. En tiedä pelistä mitään. Team Poses Back. Semmoinen peli löytyy myöskin. Ei mitään hajua, mistä on kyse. They Sold a Million Too. Ja sitten ilmeisesti tässä on Bruce Lee ja sitten toisella puolella on semmoinen kuin Match Point. Semmoisia pelejä. Joo, ja tossa on sitten se karate-peli. Ja sitten on Dizzy. Eli tää oli se munatyyppi. Munatyyppi, mikä tota, noin niin seikkailee. Tää on niinku tämmönen tasohyppelypeli, ilmeisen hyvä, mut mä en muista siitä hirveesti. Ja sitten oli tämmönen huumoripeli, Pieces Quest for Tires tai jotain sellaista. Tämmönen peli. Ja kyllä nämä kaikki toimii, miksei toimisi tosiaan, koska nämä on ollut näin, ne ei ole koskettu. Eikä ne ole ollut minkään magneettien lähellä ja näin pois vähän ikinä. Et, tota, Ampus. Aivan mieletön peli. Voi jumaliste, tätäkin hakattiin. Tää oli siis, tää on ehkä se peli, mitä mä pelasin eniten. Ja sitten tietenkin Scramblea. Nää pelit oli sellaisia, joita pelattiin tosi paljon. Tosi paljon. River Raid tietenkin, sit se on tavallaan myöhemmin tulossa esittelyyn. Grand Prix, tämä Grand Prix oli, tai mä en tykännyt tästä silloin joskus, kun mä pelasin. Tää on tämmösiä pieniä ratoja, ja ylhäältä päin kuvattu. Ja tota, tää oli, mä niinku koin tän hirveen vaikeena. Mut tota noin, niin nykyaikana mä tykkään just näitä tällaisia pelata, ja olisikohan tää ekoja, sen tyylisiä pelejä. Muistetaan vaikka Nintendolta, kun oli se Offroad-peli, niin sehän oli kans tommonen. Sitten on Formula Simulator, tosi hyvä peli, tätä tuli paljon kanssa hakattua. Taisin pelata joskus jopa läpi koko tota noin, GP, tai siis ton kauden. Sitten Alley Cat, tästä pelistä mä en kyllä muista mitään.
Ei kyllä mitään hajoa. Tarjouksessa on ollut 54 markkaa ilmeisesti joskus. Et siksi se on tänne varmaan päätynyt. For Commodore 64. Joo, semmonen. Ei mitään hajua mikä peli, ei pienentäkään muistikuvaa. Tiger Road. Ei taaskaan muistikuvaa. Ei omassa, tai en tiedä vaikka olisi omassa kotelossaan, mutta ei ole mitään kansia. Ja kuten on sit myöskin Gothic. Siinä on rikkinäinen kansikin itse asiassa. Näistä ei ole mitään hajua mitä nää on. Mut sitten, tämänkin mä muistan, mä itse asiassa ostin tämän samanlaista elektroniikkakaupasta kuin ton Software Riderin. Onko tässä hintakin vielä? 99! Semmonen kauppa kuin Store at Liten. Eiku, joo, Liten. Okei, selvä. Superman! Tää oli itse asiassa melko pelattava peli. Ihan siis tavallaan hyväkin. Ja tuolla on kasetti ja kaikki löytyy, mitä tässä on mukana aina ollutkin. Ja sitten River Ridella meillä ei ole ikinä ollut omaa koteloa, niin mutta sitten löytyi kuitenkin tämmöinen Activision siisti sopiva tämmöinen kasetti tai pahvi tuohon noin, niin sitä käytettiin sitten tämän kanssa. Mutta River Ride on ihan aito kasetti kyllä sinänsä. Hyvä peli. Tai pelattiin paljon. Sitten peleistä viimeinen. Tää on juu, kyllä se vielä. Tässä on Game Set and Match. Over 20 exciting events, 10 hit games. Ja Oceanilta. Tää on ilmeisen haluttu, mutta tätä on paljon myös markkinoilla, että ei varmaan niin kuin hirveän arvokas oo. Mutta tämähän on tosi biiti, että on niin kuin aika kärsinyt. Mutta tätä pelattiin niin paljon, että nämä on kuitenkin ihan oikeasti käytössä ollut. Meillä ei ole sitä sisää, missä nämä kasetit oli silleen hienosti. Ja joo, mutta ohjekirja löytyy täältä. Kasetit tietenkin löytyy. Kaikki hyvässä kunnossa. Voidaan täältä katsoa, mitä tässä on. Vielä kun nyt osaa englantiakin, niin tää saattaa saueta ihan eri tavalla. Ja joo, kaikkea on. Niin tässähän oli nyrkkeilyä ja mitä kaikkea tässä oli. Tässä oli vaikka mitä. Tosi siisti juttu. Joo, ohjekirja löytyy siihen. Kasetit, niitä oli 4 kappaletta. Ja kyllä. Mites tuolla pohjassa? Onko siellä pohjassa jotain? On kuvat. Kuvat on peleistä, että mitä tässä niin kuin on. World Series, Baseball, Matchpoint, ja se on tennis. Sitten on squashia. Ai jaa, tässä oli biljardikin. Tai snookeri. Ping pong, eli pöytätennistä. Hypersport, siellä on swimminkiä ja siellä on noin kaikki hauskoja pelejä. Voi hitsi, tää oli kyllä aivan mahtava. Tää oli aivan mahtava paketti. Hyviä pelejä. Ne, siis täällä on nyt kaikki sit saatavilla. Kunhan hinnasta sovitaan. Ei, se ei ole nyt pelkästään pääasia, vaan siis mä haluan, että nämä menee jokseenkin käyttöön. Mutta joo, sitten ohjaimia. Tässä on näitä Quickshot 2, tää on Turbo. Niin näitä on 2 kappaletta. Ihan kuulostaa ainakin ihan täysin ehjältä. Mutta enhän mä ihan varma voi siitä olla, että onko näin. Tuosta toisesta ohjaimesta niin puuttuu täältä takaa, millä vaihdetaan noin turbotilat tai noin. Mutta siis siellä on se painike siellä sisällä. Siinä mielessä. Sitten kaikki tassut on tallella ja johdot on ihan ok, nyt on vähän likaisia. Mutta siis kaikki muuten sitten siivotaan ja pestään ennen myytiä laittoa tai lähettämistä. Ja sitten alkuperäinen Commodoren mukana tullut ohjain. Mikä sen nimi on? Spector Video. Ja siis ainakin meidän Commodoressa tää niinku tuli messissä. En mä tiedä, oliko se siellä myyntiboksissa. Me saatiin Enolta itse asiassa se kone ja niin päin pois aikoinaan. Ja tää oli siinä messissä. Tää ei kyllä pidä mitään ääntä, että mä en tiedä onks nää miten toimii. Mun tassut on jäljellä kanssa ja
Kai nämä on niin jollakin keräilijälle se, että se löytyy hyllystä, niin on varmaan ihan siisti juttu, että niin näyteillä. Sitten Commodoren alkuperäinen antennijohto. En mä tiedä, tämä voi olla joku juttu, koska tämä on niin kuitenkin sen mukana tullut. 64. Ja sitten kasettiasema. Tällä siis näitä kaikkia pelejä on pelattu tuhansia kertoja. Varmaan vaatii puhdistusta ja vähän laittoa. Kyllä se tää toimivana on otettu irti. Mutta joo, siinä on itse asiassa joo. Niin muuten onkin, kyllä. Tässä oli tää kotelo. Kotelo on huono. Tai siis tämä. Se pitää aina asettaa tuot. Mutta se varmaan saa jotenkin liimaamalla jotenkin. Mä en niitä rupea laittamaan. Mutta sitten tosiaan tääkin lähtee. Mikäs tää malli on tarkalleen ottaen? C2N. Serial numberi. Itse asiassa tässähän ei mainita sitä, mutta siis tää on sitten se malli, missä on tämä ajastinsysteemi. Sitten on myöskin toi rekin toi ledi tossa. Toi nyt pitää laittaa takaisin silleen. Pitää katsoa, että mä saan sen sinne ehjänä. Mut tässä on makeeta. Tässä lukee, mä en tiedä miksi, mutta tässä lukee, että tätä saa käyttää vain Yhdysvalloissa. This ground cable is for use in USA only. Lukee tässä näin. Että tää on niinku FCC jotain juttuja, mutta vain ja ainoastaan Yhdysvalloissa. Näin. En tiedä mikä juttu siinä on. Lukiks niissä kaikissa? Mä en tiedä, mut mulla on ainakin tämmönen hauska ominaisuus tässä, jos sitä sellaista voi sanoa. Mut joo, tämmösiä kamoja on nyt mulla tarjolla tosiaan ja otan vastaan tarjouksia, jos ihmisiä nämä kiinnostaa, niin ilman muuta pistän eteenpäin ja saa tulla ihmettelemään myös sitten ihan tänne niinku pääkallo paikalle. Joo. Ja sitten tosiaan, niin kun, että jos nämä käyttöön meillä se ei toimi, niin sitten voidaan aina sopia siitä, että laitetaan rahaa takaisin ja näin poispäin. Mutta niin kun, kyllä nämä myydään nimenomaan toimivana kaikki. Joo, tämmönen. Ja nyt mä rupean pakkaamaan tätä. Pistän eteenpäin. Ja ei kai siinä sen. Täältä tähän.